1960-luvulla Ruotsi oli aloittamassa ydinohjelmaansa. Ilmansuodatusspesialisti Gösta Larsson ymmärsi, että uudet ydinvoimalat vaatisivat laadukkaita ilmansuodattimia. Hän onnistui vakuuttamaan ydinvoimala-insinöörit. Ensimmäinen tehdas rakennettiin Ruotsin Troossaan ja Camfil perustettiin. Tänä päivänä Camfilillä on noin 3700 työntekijää ja Camfil toimittaa puhdasilmaratkaisuja ympäri maailmaa. Korkealaatuisilla tuotteillamme autamme tuottamaan jotakin, joka on elintärkeää meille kaikille. Puhdasta ilmaa, joka edistää terveyttä, hyvinvointia ja tuottavuutta. Uusi tutkimuskeskuksemme avattiin Ruotsin Troossassa 2012. Täällä meidän asiantuntijat työskentelevät eri laboratorioissa ja työpajoissa. Toimintaan kuuluu myös innovaatiot sekä yhtymän muiden tutkimuskeskusten auttaminen. Kestävän tulevaisuuden edistäminen on tärkeää, ja Camfil haluaa lisätä yleistä tietoisuutta ilmansaasteista. 13-metrinen roadshow-rekkamme demonstroi ilmansuodatusteknologiaa ja osoittaa, mitä oikeastaan hengität. Maailman johtavana ilmansuodatuksen asiantuntijana meillä on puhdas ilmaratkaisu kaikkiin tilanteisiin. Sisäilmaratkaisumme auttavat parantamaan ihmisten terveyttä ja hyvinvointia sekä tuottavuutta. Camfil-ilmansuodattimet ovat myös markkinoiden energiatehokkaimmat ja niillä voidaan vähentää energiankulutusta sekä pienentää hiilijalanjälkeä. Ilman puhdistaminen on erityisen tärkeää puhdastiloissa. Meillä on valmiit tuoteratkaisut esimerkiksi leikkaussaleihin ja mikroelektroniikan puhdastiloihin. Camfil-voimalaitosjärjestelmät auttavat suojaamaan kaasuturbiineja haastavissa olosuhteissa käyttämällä kestäviä suodatusratkaisuja. Valikoimamme kattaa markkinoiden teknologisesti edistyneimmät pölyhallintajärjestelmät, jotka pitävät pölyn ja käryt poissa työtiloista. Pölynpoistojärjestelmämme sopivat muun muassa seuraaviin sovelluksiin: hiekkapuhallus, lääketeollisuus, kaivosteollisuus, kemialliset prosessit, laser- ja plasmaleikkaus sekä hitsaus. Tarjoamme myös ratkaisut suojaamaan ihmisiä ja ympäristöä vaarallisilta päästöiltä, joissa turvallisuudesta ei voida tinkiä. Nykyään yli 90 ydinvoimalan kokemuksella ympäri maailmaa, Camfil on maailman johtava hiukkas- ja molekyylisuodatusasiantuntija alalla. Camfilin teollisuusratkaisut tarjoavat luotettavat ja korkealaatuiset tuotteet, jotka takaavat, että asiakkaamme pystyvät ylläpitämään tuotantoa keskeytyksettä ympäri vuorokauden. CamCleaner ilmanpuhdistimissamme on markkinoiden tehokkaimmat hepasuodattimet, jotka auttavat vähentämään energiakustannuksia ja siivoamista, parantamaan tuottavuutta ja henkilökunnan terveyttä sekä parantavat sisäilman laatua. Nykyään emme ole ainoastaan maailman suurin ilmansuodattimien valmistaja, Camfil on myös avaruudessa. Olemme NASAn kanssa yhteistyössä kehittäneet ilmansuodattimet innovatiiviseen MyStrawer-järjestelmään, jota käytetään kansainvälisellä ISS-avaruusasemalla. Camfil. Puhdasilmaratkaisut.